15 Hyppää! Putkeen! Tässä! Putkeen! Etäs! Hyppää! Hyppää! Kiipeä! Alas! Ei. Hyppää! Putkeen! Tässä! Hyppää! Hyppää! Tässä! Kepit! Hyvä! Hyppää! Putkeen! Tässä! Kiipeä! Alas! Hyppää! Hyppää! Rengas! Läpi! Näki tuolta! Korjaa rengas Suomi. Näki miten, näittekö se lähti ponnistuksesta? Joo, se on pitkin tuossa renkaalla jos. Niin oli. Rengas! Kiipeä! Ei! Ota vielä rengas. Vähän herkeeseen. Karttu noin sormilla, näytä mihin suuntaan kropaalla ja käsillä. Rengas! Täällä! Kiipeä! Alas! Hyvä! Sitten taavetti vielä.